ja on tällä kaudella omannut tämmöisiä ominaisuuksia. Kehuja on tullut yli seuraajien ja hän on ollut myös kysytty tuomari muiden seuraajien peleihin. Ja huolimatta siitä, että hän on myös päässyt viheltämään omaa tuomaritasoaan korkeampia pelejä ja myös onnistunut niissä, saanut kehuja. Eli vuoden poikatuomari Patrik Lahti. Ja vuoden tyttötuomari, kuvaavin sana hänestä on monipuolinen lahjakkuus. Hän on pelijohtajapuolella, pelaajapuolella onnistunut todella hyvin. Ja myös tuomaroinnilla on riittänyt hienosti aikaa. Hän on hoitanut tehtävänsä kunnialla läpi. Pääsi myös korkeatasoisiin superpesotteluihin pesätuomariksi ja onnistui myös niissä. Ja mitä sieltä kuului tuomarikavereilta kommentteja hänestä, niin esiin paistui semmoinen kypsyys ja rauhallisuus nuoresta estä huolimatta. Vuoden tyttötuomari Jani Tallela. Sitten vielä yksi tuomari palkitaan, eli meillä on perinteisesti ollut tämmöinen vuoden tsemppituomaripalkinto, mutta tällä kaudella tuomarilla oli kaikilla niin hyvä asenne, että kun palkintoista antaa niin monelle, niin palkitaan tänä vuonna vuoden ahkerin tuomari. Ja hän on tällainen nuori tuomari, joka oli aina saatavilla, kun oli tarvetta. Ja ei ainoastaan viheltänyt niin kuin hänen tasonsa pelejä, vaan hän oli myös käytettävissä näihin niin sanottuihin otteluihin, eli esimerkiksi junnupeleihin, nuorempien junnujen peleihin pesätuomariksi, takarajatuomariksi. Oli aina saatavilla, kun tarvittiin. Lauri Junkkari. Joo, Lauri oli tosiaan aina valmis tulemaan näihin kouluturnauksiin sun muihin, yritti järjestää koulupäivitänsä aikaa ja todella kiitettävästi, vähän eleisesti tuli ja täytti paikkansa. Ja tuosta tuomaritoiminnasta sen verran voisi sanoa, mitä tuomaritoimintakin 15 vuoden aikana on mennyt valtavasti eteenpäin sieltä Niittykumun kentältä lähtien. Ja nykyään espoolainen tuomari tunnetaan laadusta, se on ihan ainakin koko Etelä-Suomen kattava käsite, ellei nykyään jo valtakunnallinenkin käsite. Ja määrä on ollut aina hyvä tuomareissa, mutta viime aikoina on noussut esiin. Itä-Lännessä oli seuralta 3 nuorisotuomaria ja yhteensä 5 espoolaista tuomaria oli Helsingin itä-länsissä viheltämässä. Leireillä on menestynyt aktiivisesti. Tänäkin vuonna meillä oli joka leirillä oli edustus, espoolaisia tuomareita joka leirillä. Ja jatkossa voidaan lähteä hyvillä mielin, eli on puhuttu paljon tuomarien kehittämisestä ja niin kuin sanoin, että määrä ei ole nyt ongelma, vaan se, että miten saadaan ne hyvät tuomarit pysymään ja jatkamaan. Ja ennen kaikkea, jos jos pelaaja lopettaa pelaamisen, niin miten hänet saataisiin jatkamaan pelijohtajana tai tuomarina seurassa. Nämä on tämmöisiä tulevaisuuden haasteita meille kaikille. Ja pesisleireistä on puhuttu paljon ja siihen nyt onneksi tuli erittäin hyvä työkalu, eli tämmöinen leirijärjestelyn kansio, jossa on tuomaritoiminnasta korostettu 2 seikkaa. Eli tuomari ei ole enää tuomarileiriä, vaan pesäpalloleirillä on nyt tuomaritoiminta omana osanaan. Ja tämä auttaa siinä, että leirijärjestäjät huomioi tuomaritoiminnan kaikessa. Ja sitten esimerkiksi myös näissä kuljetuksissa, joissa leirijärjestäjää velvoitetaan enää vain kuljettamaan tuomareita. Eli joukkoille ei ole velvoitetta järjestää kuljetusta, mutta vain tuomareille on velvoite. Eli tuomarit pyritään nyt ottamaan huomioon. Ja Etelän Pesiksellä on tulossa koulutuksia, ei näiden tavallisten koulutusten lisäksi. Suunnitellaan kenttäkoulutusta, ulkokoulutusta ja sitten Espoon Pesis lanseeraa nyt tammikuussa. Mä haluankin, että ei vain ainoastaan tuomarit, vaan myös lukkarit ja pelinjohtajat laittaisi tämmöisen päivämäärän, niin olisi kuin 30. tammikuuta sunnuntaipäivä. Silloin me järjestetään ensimmäistä kertaa Suomessa tämmöinen elämää kaarella, eli tämmöinen kotipesäkoulutus. Ja koulutus, joka keskittyy siihen, mitä kotipesässä tapahtuu. Se on semmoinen asia, mistä ei hirveästi sääntökirjassa lue, mutta kuten tiedätte, niin siellä pellisti tapahtuu valtavia asioita.
ja nimenomaan tätä, että miten syöttötuomari, lukkari, kaari reagoivat toisiinsa. Sinne tullaan siellä paneutumaan porukalla ja yritetään löytää semmoista yhteishenkeä siihen ja kehittää meitä kaikkia tässä eteenpäin. Pistäkää se päivä eteenpäin, tästä jatketaan eteenpäin. Kiitokset kaikille 15 vuodesta.